Terveisiä täältä Kuusamojärven rannalta sinne Kaon hyvinvointipäivään. Mä oon Törmäsen Rosa, 25V, niin sanotusti palaajasjalkainen kuusamolainen ja maantiepyöräilijä. Te oottekin viettämässä siellä hyvinvointipäivää ja ollaankin tosi tärkeän ja ajankohtaisen asian tiimon liikenteessä. Ja mä kuulin, että teidän päivän aiheena on pyöräily. Mahtava juttu. Mä itse oon tosiaan maantiepyöräilijä, ajanut ihan tämmöisestä ministeskidistä asti, ollut pyöräilyn kanssa tekemisissä. Mut itse sai innostumaan lajiin oikeastaan oma halu. Mun mielestä oli tosi hauskaa ja mä oon aina tykännyt liikkua paikasta paikkaan pyörällä. Ja siitä sitten tulikin niin sanotusti vähän totisempaa hommaa, tosi tärkeä harrastus ja tällä hetkellä mä oon tekemässä siitä ammattia. Henkilökohtaisesti tykkään pyöräilystä just sen takia, että se on haastavaa, monipuolista ja oikeasti pääsee testaamaan niitä omia rajoja. Ja okei, aina täytyy sanoa, että se on hauskaa. Ja muutenkin, jos mietitään arkiliikuntaa, hyötyliikuntaa, hyvinvointia, niin kaikessa tekemisessä mun mielestä se tärkein asia on nimenomaan se hauskuus, että sulla itsellä on kivaa ja sä tykkäät siitä. Ja vaikka itse tässä pyöräilyn saralla tähtääkin ammattilaisuuteen, niin kyllä mäkin tykkään ottaa sen kotoisen vanhan ruostisen muun muassa ja lähteä kruisailemaan ihan vaan sen takia, koska se on hauskaa. Ja hei, oikeasti miettikää nyt, pyörällä sä pääset ihan joka paikkaan, ihan minne sä haluat. Ja niin kuin mä jo äsken sanoin, niin hauskaa hommaa. Ja hei, miettikää sitä, kun sä aamulla väsyneenä raahaudut sinne oppitunnille 8 aikaa aamulla. Mikä sen parempi herätys oikeesti, kun lähtee pyörälle liikenteeseen. Niin voin luvata ja taata, että hirveä energialataus tulee. Ja joku saattaa ajatella, että ei, hitsi, hullua hommaa, mutta oikeesti kokeilkaa. Jos joku siellä aamulla arpoo, kun kahtoo ikkunasta pihalle, että vitsi kun sattaa vettä, niin hei, kaikkihan tietää, että Suomen kesä on lyhyt ja vähän luminen, niin ei joku pukeutumiskysymys. Asialliset vaatteet vaan päälle, vedenpitävää, takkia ynnä muuta. Ja hei, ennen kaikkea se tärkein on edelleen se kypärä päähän. Ja ei muuta kuin kartanolle. Niin, ja kuten kuvasta näkyy, nyt teki sataa vettä, mutta ei itketä yhtään, nartaa vaan. Mahtava ruska, hyvät tiet täällä Kuusamossa, niin mikä sitä saa ajellesta? Mä haastankin teidät kaikki tämän viikon aikana jättämään sen mopedin, auton, ihan sama semmoisen kulkupeli sinne kotiin, ottaa fillarin alle ja ajaa sinne kouluun tai työpaikalle. Ja hei, ennen kaikkea, potta päähän, teillä on jotakin suojeltavaa, ei on noloa. Eli kypärä päähän, fillari alle ja ei muuta kuin menoksi.